Nyt on jaossa kyseenalainen kunnia. 5 kotitimpuria kisaa erilaisten askareiden parissa. Siis tää on just tätä, silloin kun mie on hiljaa, niin sieltä ihan päin persettä. Kuule hei, tää ristipääruuvar jos keida, on hiljaa siinä. Kuka nikkareista vie voiton ja kuka saa kunnian olla Suomen surkein? Ei tää mikään kaunis oo, mutta... Suomen surkein nikkari alkaa syyskuussa Maikkarilla.